Lissu Tanssitähdestä tässä, moikka. Tervetuloa kanssamme Humpalle. Minun kanssani täällä Humpalla ovat tänä päivänä Teemu ja Elisa, jotka tuolla taustalla tanssivat perinteistä suomalaista kumppaa. Tällä Humpan peruskurssilla me tanssitaan tosiaan sitä niin kuin tavallisinta ja ehkä perinteisistä tapaa tanssia tätä ihanaa lajia. Eli tämmöistä perushumppaa, vaihtoaskelhumppaa, hyppuhumppaa. Tällä lapsella on monta nimeä niin kaikilla rakkailla lapsilla. Ja humppa on meille suomalaisille siinä mielessä tosi erityinen laji, että sitä ei rakseta missään muualla maailmassa tässä muodossa. Eli se on meidän ihan ikioma laji ja meidän tulee sitä kulttuuriperintöä vaalia ja kunnioittaa ja pitää tästä hienosta lajista kiinni.